Meillä on KHL:n uskollisemmat fanit. Olemme erittäin tyytyväisiä kumppanuutemme Baltic Milesin kanssa, Baltian suurimpaan kanta-asiakasohjelmaan. Baltic Miles palkitsee meidät pisteillä jokaisesta tehdystä maalista ja tarjoaa nopeimman tavan päästä peleihin alkaen lennoista, hotelleista ja kuljetuksista kentälle. Paras jääkiekkotunnelma, jonka olen koskaan kokenut, on täällä Riiassa. Tue joukkuettani Riiassa ja kerää Baltic Miles-pisteitä. Yritä tehdä maali ja ansaita Baltics-pisteitä. Baltic Milesilla on 10 000 paikkaa, joissa voit hankkia Baltic Miles-pisteitä. Katso balticmiles.com. The one card in your wallets. The leading multi-partner loyalty program in Baltic states. More than 500,000 program members. More than 130 partners. More than 11,000 places where to earn points. Baltic Miles card swiped every 20 seconds.